Me käynnisti jo. Joo. Moi Ilvekin. Ei 4. episodi, vaan 9. episodi. Taitaa olla 9. episodi. Ei, 4. oli 4 ratsu. Se episodi, mistä me puhutaan nyt. Niin joo, sori. Numerot meni Anteeksi, meillä oli viikon tauko. Varmasti huomasti. Ei vittu kuuntele tätä. Me ollaan aina kaikki varmasti oli huolissa tästä asiasta, mutta kaikki kunnossa. Miskä vaan joutuu kolariin ja se oli melkein kuollut, mutta ei siinä mitään. Me heräsin eilen koomasta. Ja sitten Igor sanoi, että mikä vittu meidän podcasta on. Ja sitten me rupesin heti lukemaan. Miskalainen siis ei ole puolella ruumista niin kuin tuolla paikalla. Niin, milloin ei ole jalkoja. Sitä leikattu niinku... Siis siinä istikin rekka Miskan autoon niin, ja se vähän niinku veti sen kokonaan poikki. Meillä on tällä hetkellä alaosa liikkana tuolin penkillä tälleen. Mutta onneksi meillä on vitun voimakkaat kädet, niin minä pystyn tekemään vaikka mitä liikkeitä. Sitten siitä kulkee paljon putkeja ja semmoisia johtoja. Niin. Minun sisällä. Me on periaatteessa niin 8% muoviletku ja teräsletku tällä hetkellä. Mutta ei se mitään. Kunhan se pystyy tekemään podcastia, niin se kaikki fine. Saa nähdä. Katsotta eli puhu. Välillä saattaa tapahtua jotain Sä saat potkut sitten, kun pystyt puhuu. Ei ole vielä käyttäjärjestelmä ihan täynnä. Tää on alfa-vaihe, niin saattaa välillä tulla vähän bugeja. Siis mie en välttämättä huomaa niitä, mutta saattaa tulla vaan... Sano sitten, jos tulee. Me voidaan editoida, jos tulee jotain semmoista niinku... Ei mitään. Me hyväksytään kaikki sukupuolet ja gentreitä ja kaikki. Hyvä. Eli meillä on aiheena. Taas Raamattuun mennään, koska näyttää siltä, että mie tykkään niinku uskonnoista. Ne on hyvin mielenkiintoisia. Sekin varmaan tykkäät jonkun verran. Niin tässä on tuo uskonnoista nyt Raamatussa käytti ne 10 käskyä, joka oli aika mielenkiintoista. Ja nyt tuli semmoinen idea, sinulla tuli se idea. Igorilla tuli 4 ratsasta. No kun se liittyy siihen Raamattuun ja sitten vielä on niitä kuolemasyntejä. Niin, no nekin on vielä joskus myöhemmin. Jumalauta, me saadaan pitkä podcasti, kun me käydään Raamattua vaan läpi. Meillä on ihan vituusti kaikkea. Tää 4 ratsimista. Sivu. No, oi vittu. Ei tulee podcastin perään. Monta episodia per 1 sivu varmasti olisi. Siinä varmasti me voitaisiin purkaa läpi kaikki puhuu. Ei me tarvitse Raamattua tyhjäkin lappu. Tehdään vaan. Miksei? No siis tällaisenhän me niinku pikkuhiljaa otetaan vaan meitä kiinnostavia aiheita Raamatusta ja heitellään näitä pitkin poikin. Meidän kulttuuri... Mulla ei taisi olla Raamattu olla. Minullakaan ei taida olla. Minäkin poltin sen kokonaan. Poltit? Siis jointteena vai? No ei. Okay. No ei, mutta se olisi aika hauska. No se olisi kyllä aika hauska. Minulla lesottiin, kun minä olin nuorempi, vanhemmat sanoi sitä, että joo, Raamatusta revin lehtiä ja kärin tupakoita siinä, kun ei ollut rislöjä jäljellä. Se oli semmoinen siisti juttu. Kapinalliset ihmiset teki sitä. Meikin käytin. Ei se ollut kapitalismi. No siis kun se sivu on ohuempi, mitä normisivu on. Niin se sopeutui siihen niin käännöspaperiksi. Niin, se on varmasti aika hyvä. Tulee pyhemmät saahot sieltä. Hyvä maku. Tulee vähemmän myrkky sieltä. Ehkä, mutta muste se on myrkky kuitenkin, joka on... Niin, mutta musta on siinä toisessakin paperissa. Risloissa? No ei, rislossa ei, mutta... niin se on normipaperissa. Niin, siihen verrattuna tulee vähemmän myrkky. Jos olisi niinku Raamattu ja sulla olisi lehte, joku karjalainen, niin kumpi se ottaisi? Niin, totta. Riippuu mikä artikkeli, miten Karjalassa uutisoidaan just silloin. Riippuuhan siitä. Jos siinä uutisoidaan vaikka jostain niin kannabiksen laillistamista Saksassa, niin sitten me saatan kättää. Eikö siinä uutisoida siitä, että Suomen on tullut niinku, muutama tuhatta uutta afrikkalaista asukasta ja siinä paljon niinku kuvia niistä asukkaista ja sitten tulee, monta pakko polttaa. Ja siellä vedet sieltä. Valkat maistot tulee sieltä. Mut hei, minä rakastan kaikkia vareja. En minä voisi tehdä niin, en minä voi polttaa mustia. Tulisi liian vastaan siihen, että en minä voi tehdä. Mutta minä veikkaan, että musta veri on halvempi kuin muut verit. Sitä käyttää kaikkialla. Muste on aika kallista toisaalta. Valkoinen vaperi on se, jos haluttaa musta. Mutta se voi olla halvempi kuin kaikki muut verit, mutta miksi käyttää vaan musta koko ajan? Koska se näkyy hyvin valkoisen vastakohtana. Se on helppo erottaa. Boom. Mutta ihmiset erottaa vihreä veri paremmin kuin musta veri. Se on totta, miksi vituissa me ei ruveta käyttää vihrettä eikä mustetta. Tää vittu ihmiset oikein tekee. Me ei olla ymmärretty mistä mitään. Vittu. Paitsi ei erota vihreällä arvioin. Minun mielestä erottaa enemmän vihreän sävyjä. Sen takia sitä käyttää Night Vision Googleissa vihreät. Mutta musta erotettaisiin niinku räjähtää paremmin
valkoisella taustalla. Se on kyllä true. No minä sanoin toi ihan kuviksi vaan. Okei, no niin. Mut niin, 4 ratsumiestä. Ne liittyy tähän Raamatun viimeiseen kirjaan. Sairaudet. Eka ratsu on sairaudet. Ota nyt, elä nyt. Meillä on vähän backstory tähän. Mie luin tätä varmaan kouluttiin. Miskä on törmännyt joskus nuorempana siihen ratsumiehiin, niin se kertoo aina kokemuksesta. Tuli baarissa vastaan vähän keskusteltiin, se kertoi siitä alkuperäistä. Mie voi kertoa vähän inside-juttuja tässä sitten, kun päästään vähän vauhtiin. Mutta tämä on ilmestyskirjasta, Raamatun viimeinen kirja. Viimeinen kirja, joka kertoo vähän niin kuin ennustaa sen maailmanlopun näin, niin kuin, mitä siinä on. Se on hyvin abstrakti kirja, absurdi. Siellä on paljon numeroita. Mie katsoin sitä vähän läpi tuolla Wikipediassa ja jossain muillakin paikoissa kaikissa niin luottavista. Miten paljon numeroita? Oliko siellä 5 numeroa? Siellä oli, jotta niin jonkun naisen piti pitää jotta Antikristusta, vai oliko se jotain muuta lasta, jolle se oli raskana jotain 12 465 pittikö se anti-lasta niin väärinpäin silleen? Siitä me en tiedä, siitä en tiedä. Vituinen rakasta. Joo. Pikku hiljaisuuden hetki tuota vitsiä varten. No kun se oli... Antikristus syntyy elätellä tai... Se oli kyllä ihan hyvä vitsi, joo. Mutta tosta on vaikea jatkaa. Tuo oli hyvä vitsi. Okei, no niin. Se on ilmestyskirja, vitu omituinen. Joskus tehdään siitäkin joku jonkinlainen episodi. Siellä on vitusti kaikki. Siellä ainakin puhutaan tästä Mark of the Beastista, se pedon merkki, joka on 666. Ja näistä ihmistä, jotka palvoo saatana. Ja sieltä tulee joku ihme saatana jostain helvetistä, joka on niinku peto. Ja sillä on 7 päätä ja niillä kaikilla on 7 kruunua. Ja sillä on 5 sarveja. Kaikki tämmöistä hullu. 7 päästä, tuo on aika yleinen asia. Aika monessa eri kulttuurissa on niin tullut esille. Ja sitten Venäjälläkin on 7-päinen lohikäärme. Hydra. No Hydra, oliko siinä 7? Eikö sillä ole vaan ihan pituista päivä? Onko sillä 3? Saattanut olla. Eikö 8? Katsotaan nopeasti. Katsotaan minkälainen vittu me... Mutta niinku, just nuo, että niinku on monta päätä samaan aikaan. Ja sitten niillä todennäköisesti samat skillitkin. Että niinku, vaikka se leikkaa sen yhden pään, niin ei se Hydralla 9 päätä. Vittu. Minä vähän ruuttuun, niin sitten tämä nauhoitus menee vituiksi tästä. Vittu saatana. Okei, no niin. Niin kun minä vähän ruuttuun, niin tämä nauhoitus menee vituiksi, kun minulla hyppää tämä ruutu. Se ei näe tuota. Näin, no niin. Elikkä ensimmäinen ratsastaja. Nämä ratsastajat tulee silloin, kun... Okei, mistä vitusta me lähdemme? Me lähdemme siitä, oli tää vitun Joni-niminen ukkeli. Jossain Kreikassa. Sinun kylässä. Ja minun kylässä. Minun kylässä oli sellainen Joni-niminen ukkeli. Joka, en tiedä mitä vittua se teki, mutta roomalaisen... Se käy baarissa aika usein. Miskä tiedätte sen, koska se on semmoinen niin yleinen kylän hullu. Ihan mukava aukko. Roomalaiset, meidän niin kytät potki sen vittu meidän kaupungista jonnekin Pytaaksen vuorelle, saarelle. Ja siellä se Joni näki sitten ilmestyksen. Jossakin sille yhtäkkiä tuli vaan vitumaiset psykoosit, visioit. Jumala lähetti sille visioit. Jeesus tuli sinne ja oli se, no niin, vittu nyt kuuntelet meitä, että meillä on sinulle paljon kerrottavaa. Ja se lähti jotenkin silleen, että se Jeesus tuli sanomaan, että kuuntele nämä ja kirjoita nämä ylös, nämä asiat, mitä minä nyt se kerron sinulle. Ja sitten rupesi näkemään niitä visioita. Jumala tuli joku vitu iso tuolin kanssa siihen. Oli Jumala istu penkillä, siellä oli 24, jotta ukkeli se ympärille, jotka oli jotakin se oikeita käsiä, jotakin tärkeitä ukkoja, oli hienoja sanottavia. Ja sitten se antoi semmoisen käärän niin kuin kirjan. Ja siinä oli 7 sineettiä, muistaakseni. Kai se oli 7 sineettiä, joo. Ja sitten näitä sineettejä ruvettiin aukaisemaan, jotka avaisi sen sitten tämän maailman lopun. Tai siis niin kuin näin. Avaa sen maailmanlopun tämä sineetin auksu. Ja kaikki ne 4 ensimmäistä sineettiä siitä oli nämä ratsastajat. Kun se avasi ensimmäisen sineetin, niin sieltä tuli, katsotaan suoraan mitä tää on. Vittu taas tuolta. Aika siisti tarina. Aika siisti insight-juttu. Ja mutta tässä vielä pikku insight-tarina. Jeesuksella oli vain oikeat kädet. Siis siinä oli niinku, miten paljon oppilapsia oli? 12. Jeesuksella oli 12 kättä. Mutta ne oli kaikki oikea käsiä. Paitsi Juudas oli vasen. Se ei tajunnut. Ja vasemmalla kädellä Jeesus runkkas. Niin. Ei, se ei runkkaa vasemmalla kädellä. Miten se laitat sen Jeesukselle? Mikä tuo on sinun oma inside juttu? Hei vittu, minä yritin vaan tehdä viitsi, mutta ihan sama.
Ja se on... Jeesus luuli, että Juudas oli oikea käsi, mutta se luuli vaan sen takia, koska Juudas piti kättänsä toisinpäin. Ei ollut oikealla puolella pöytää ennen tilaa, niin piti laittaa se vasempaan. Niinpä. Ja sitten Jeesus ei huomaa kämmen selkeä sisäkämmentä. Se ei erota niitä, se ei ole rasisti. Mut niin, mennäänpä tähän. Ensimmäinen hevonen. Valkoinen hevonen, ratsastaja, hevonen. Mutta eikö tuo aika rasistinen maininta ylipäätään, että se erota niinku tätä kämmentä? Siis niinku tummaihoisellahan se niinku, sisäosa on niinku vaaleampi kuin toinen osa. Niin just. Siulla tulee tuommoinen kaksin jakaminen siitä. Siulle se on rasistinen, mutta kun Jeesus ei erota sitä, se eroaa sinä edes valkoiselle mustille, ei millään. Mutta tuo viittaa semmoista testin, että se on niinku tuon kautta jo niinku tarkistaa se vittu rasismia asioita. Siellä rakensit oman pään sisällä testin. Tämä on vaan sinun sisäinen kahtijakoisuus, mitä antaa rasismin ympärille. Jeesus sisäinen rasismi. Niin, sinun sisäisen rasismi. Sinun sisäinen rasismi rupeaa kiihumaan ja sitten rupeaa puolustelemaan, että ei me ole rasisti, Jeesus on rasisti. Hei, minä on verisokki. Minä näen vain yhtä väriä. Mikä se sitten, mistä sä puhut tuosta mustasta kämmenestä mustaihoisella? Valkoista kämmenestä? En mä tiedä, minä on kuullut, että niillä on eri väriset kämmenet. Älä kuuntele niitä. Tuo huijasta. Keneltä kyläläiseltä sinä kuulit sen? Varmaan Juudakselta. Juudas varmaan sanoo sulle tuo. Varmasti se Juudas oli. Älä kuuntele sitä aina Juudasta, se kosettaa. Minullekin velkaa rahaa, eikä vieläkään maksanut. No, mitkä todistet sinulla on, että se ei puhu paskaa? Se on vaan tosi luotettava. Kun sä katsot sitä silmiin, niin sinä on täyttä luottamusta sen silmissä. Että sinä voit sanoa, että joo, kyllä tää uskoo sen, mitä se itse selittää. Täällä ei ole semmoinen. Juudas se uskoi jokaisen sanan, mitä sanoo. Ai Jeesus, Juudakseen. Eikö Juudas ylipäätään? No Juudas uskoo, mutta Juudas tietää, että okei, ihmisiä voi selvästikin huijata tällä uskolla. Minä voisin itse kusettaa. Ihan testata mitä tapahtuu. Eikö Juudas olikin se pahin siitä? No, se oli se, joka kavalti Jeesuksen. Sanoi näille roomalaisille, että hei, tulkaa hakemaan Jeesus. Mie suutelen sitä, kuka on Jeesus, niin ottakaa se. Ja roomalaiset oli silleen, ei sun tarvitse suudella, osoita vaan sitä. Mutta Juudas oli, mie vittu, anna se kunnon suukun poskelle, ei kyllä huulille. Ja sitten me menen polville, ja me annan vielä panneminno. Joo. Tulkaa hakea sitä joka panneminno. Just näin, se muutaman lantin sai siitä. Että ei tapahdu mitään virheitä, että varmasti tiedätte mitä tapahtuu. Jeesus tuli just se silloin, kun roomalaiset tuli sinne. No en tiedä, tulikohan sille blue ballsit. Se oli silloin, kun se ristinnaulittiin se Jeesus, niin pahin asia siinä oli se, että ei vittu, me en edes tullut. Ei vittu blue ballsit sattui, niin sen takia se huusi siellä. Ei saakeli. Ei ihmet, se nousi kuollesta. Mihinkin varmaan nousi kuollesta. On pakko käydä hakemaan. Siis silloin sittenkin jäi sieltä juttu, mitä se ei saanut tehty loppuun. Tiedätkö, kun haamuilla on semmoinen... Niin se meni... Tuli vittu sitä kolosta ja oli se, missä vituissa Juudas on. Ja sitten kun se on kuollut ja se on haamu, niin se ei pysty tulla enää. Siis niin, se on semmoinen kierre, johon niin se on jäänyt kiinni. Holy shit. Vituutta sulla on Jeesus. Ihan kamala elämä. Kiitos, jos kuolit meidän syntien vuoksi. Ei tarvitse meidän enää kärsiä tuomasta. Okei, pitäisikö tää katsoa tää ensimmäinen ratsastaja nyt? Joo, voisi ihan mennä siihen tää ratsaan. Tää näkyy alkaa tälleen, tai siis tää sineetti, ensimmäinen sineetti. Minä näin, ja katso, valkoinen hevonen, ja se selässä istuvalla oli jousi, ja hänelle annettiin kruunu. Tai seppele, se vaihtelee, jotkut käännöksissä sanoo seppele, jotkut sanoo kruunu. Ja hän lähti voittoisena, ja täydentääkseen voittonsa. Joo, mulla luki se seppeli. Sieltä tulee valkoinen hevonen, jota sanotaan, että se saattaa symbolisoida niin Jumalan puhdas mielisyyttä, semmoista hyvyyttä, täydellistä hyvyyttä, se valkoisuus. Ja sitten sanotaan, että se ratsastaja on Jeesus. Jeesus johtaa tätä sottaa. Minulla lukee, että se valkoinen hevonen kuvastaa niin anti-Jeesusta niin sanotusti. Se niin kuin menee just uskonton vastakohta, että se niin kuin feikkaa sitä, että se on niin kuin semmoinen puhas ja semmoinen kiva ja heppainen. Mitä vittua? Täällä on täällä tuntuu olevan oikeasti näissä uskonnossa ihan helvetisesti ristiriitoa. Ei ihme, että kristiusko on lahkatun niin monen. Ei ihme, että sä oot tappanut niin vitusti porukka. Minäkin varmaan rupesin tappaa porukka. Tekis minä murhata sut ihan vitun kovaa tällä hetkellä. Tekis minä Hei, missä siellä luet? Minä luin niinku Moskovan joskin tutkimuksessa. Minä luen jv.orgista Jehovan todistajien sivulta.
Mä luin eka Wikipediasta, mutta Jehovan todistien sivulla taitaa olla vähän enemmän niinku Mutta tässä on ihan tekstiä tähän. ikonit ja semmoista. Tässä on eka ratsu-ikonit. Ui vittu, kuvia. Minulla ei ole kyllä tuommoisia kuvia. Niin, tää on kyllä aika ammattilaisen tekemä. Saata. Sulla ei kuvia. Vittu. Eli siis siellä sanottaa sitä vähän niinku, että se maailmanloppu olisi niinku, ne olisi pahoja ne hevoset siellä siun tekstissä. Että se valkoinen hevonen kuvasti niinku, että se valhetta. Niinku valkoinen valhe. Mm. Mutta valkoisuus yleensä tarkoittaa, symbolisoi hyvää. No joo, tässä on sanottu myös, että se niinku hyvyyttä tai just sitä niinku valhetta. Hyvyyttä tai pahuutta, jompa kumppa, en tiedä, se symbolisoi kaikkea samaan. Ei mitään. Muistatko, kun minä puhuin tuossa, oliko se siinä 10 käsky podcastissa? Vittu, mitä niin. Minä puhuin tuosta, että niinku, miten jos kaikki tämä on vain niinku kusetus, että tämä taivas on vain niinku Luciferin kusetus, mihin me niinku jäi kiinni vaan. Et tiedätkö siis niinku Luciferin idea kusettaa meitä? Eiks niin? Minkä takia? Minkä takia se kusettaisi meitä taivaalle tämmöisellä? Koska, no miksei, eikö se ole aika hyvä kusetus? No siis, no mikä vaan on hyvä kusetus, jos kusetat. Se muuttaa sinun uskos. Miten se taivas onkin helvetti, mistä me puhunkin, että niinku, miten jos me yritetään pistää uskomaan just niinku se Lucifer, että taivas on se, niinku, se hyvä paikka, mutta se taivas oikeasti onkin se niinku, helvetti. Eihän Jumala koske niinku meihin sille erityisesti. No ei sille, no ei. Siis Jumala ei tule meidän kanssa kontaktiin. Meidän kanssa tulee kontaktiin vain Jumalan niinku, teokset, niinku Luciferit ja Jeesukset ja kaikki tuommoiset muut osiot. No en tiedä, Jumala on koko aika sinun kanssa kuitenkin kontaktissa sille se. Minulle se on ainakin semmoinen niinku todellisuus, semmoinen niinku koko aikainen se niinku, miten se on organisoitunut, eikä se. Tai rakkaus. Aina kun soitin Jumalalle, se aina hei niinku painoi sitä punaisen nappi. Niinku se on sun vieressä, se on silleen, että älä vittu tuhlaa puhelinlaskuja. Meillä on prepaid liittymä. Ja vittu siellä aina äänettömällä pitää puhelin. Siellä ei tarvitse muuta kuin laittaa kädet ristiin ja puhua Jumalalle silleen, että joo. Moi, sitten tää oli paskapäivä tänne. Kompastan. Lopetettu. Kusetusta. Mikä? Kusetusta. Se on se Lucifer sun sisällä, joka sanoo. Lucifer sanoo, se aiheuttaa epäluottamusta ja paranoiaa sinun. Mutta tää valkoinen hevonen. Kuka se ratsu on sinulla sitten siellä? Koska tässä sanottaa se Jeesukseksi. Ja Jeesuksella on kruunu päässä, koska se on voittaja. Koska se tulee voittamaan. Ja sanoo, että voittoisia ja täydyttää voittoisia. Valloittaja tulee vallottamaan sillä hyvyydellä ja voitolla ja onnistumisella sen hyvyyden ratsulla. Valkoisella hyvyyden representoinnilla. Tässä sitten otti huomioon niin tuo COVID-19. Joo, miekin kuulin sitä, mutta mie en jaksa lukea sitä enempää. Mulla on tässä aika lyhyttä ollut. Niin, se oli just se siitä valkoista hevosta tai sitä ensimmäistä hevosta sanottaa, että se on tauti. Mie en vieläkään tiedä, mistä vitusta se tulee, että sitä sanotaan taudiksi. Täällä ollaan vaan sanottu, että se on niinku tauti suluissa. Mut mie en tiedä, sairaus, virus, tommoset niinku... Niin miksi? Tommoset. Mut miksi se on? Eli niinku se tulee, tiedätkö, se ei ole semmoinen välitön kuolema, niin tiedätkö, että se tiputus siinä kalliosta, löit päätä johonkin kiveen ja sä kuolit siihen. Niin vaan se on semmoista niinku hidasta kuolemaa. Miten varmaan siitä se tarkoittaa. Että se, niinku, se kuolet niinku... En mä tiedä, mutta vieläkö se just sitä... Miksi on tauti? Siis tautit oli aina. Ja tautit on aina ollut niinku aika pahoja. Siis niinku, ennen aikaan niinku, oli ihan vitusti porukka siihen. Joo, tauti on vähän semmoinen niinku epävakauden synnyttäjä. Paniikkia synnyttäjä ja kaikki tämmöistä. Se laukas se paljon muita huomioon. Ja mietin, kun ennen ihmiset niinku selviytyi sille, että ne niinku otti 2 perhettä yhteen. Että niinku... Ne yhdisti 2 perheitä tai enemmänkin niitä perheitä, että voisi niinku jotenkin selvitty talven yli. Mutta mieti, jos siinä niinku joku sairastui. Siis se on vitumuinen helvetti, kaikki vittu sairastui heti. Pituuttas. Se pitää vaan heittää pihalle. Lapsi vaan tekee vaan esioselle nonni vittu. Niin, takka vaan. Polttopuksi. Auttaa desifioon jäässä pyhässä tulessa. Heti kuoppaan vasta. Niin. Ja sulla on valmiina sinne, se on väärä kuoppi, mitä sun perheenjäseniä on. Mieti heitä sen keitton, kehuvassa vedessä ne lähtee ne kaikki bakteerit. Ei me ottaisi riski. Otettiin toinen ratsastaja.
toinen ratsastaja. Mutta ootteko te tiennyt, että niin kuin ennen aikaa tuohon peseytymiseen oli järjestys? Jossa niin kuin, ensin oli nuorimmat ja sitten niin koko ajan vaan niin vanhempaa ja vanhempaa. En ole kuullut tuosta. Mutta vanhuksmuusti oli viimeiset. Mikä? Jossa niissä oli eniten sairauksia. Niin kuin Siis jossain samassa värissä tai jossain järvessä. Eikö siis, tiedätkö, jos niin iso perhe, että jos teillä on niin kuin 10 henkeä tai 20 henkeä, ihan sama joku tommonen, niin vanhuksilla oli ne viimeiset, jotka käy pesulla. Lapsillahan on niitä tauteja eniten, joita ne voi lähettää. Nehän on semmoinen niin vitumoinen tautipesäke. Nehän niille vanhuksille voi antaa ne sairaudet ja nämä vanhukset kuolee pois. Minä ymmärrän, mutta todennäköisesti niin se juttu, että niin kuin, jos vanhus, joka on jo kokenut näitä sairauksia ja kokee niitä uusiksi, niin se on todennäköisesti selvitty niistä uusiksi. Siis kun niillä on sille immuniteetti. No niin, mutta vanhuksilla on vähän semmoinen juttu, että niillä on heikko keho jo valmiiksi. Kun ne saa sairauksia, niin niiden keho ei jaksa taistella sitä vastaan. Aikuisilla kyllä. En tiedä, olisi liian riskikästä antaa vitusti niin konkilvien lapsille. Siis, niin antaa vanhuksi käydä pesussa, siinä on varmaan 10 eri sairausta ja sitten lapsi pitäisi niin torjua ne kaikki. Niinpä. Ja sitten niistä tulee ihan vitu hyviä kehoja niille lapsille ja ne aikuisena kestää ihan vitusti kaikki. Tai sitten se vaan tuut kattoo sitä lasta ja se vaan siinä vedessä vaan niin titkö... Selkäilettävä. Joo. Vittu ihan sama, se oli paskalapsi, niin vittu. Ja siellä vaan ota se vittu paskalapsi. Niin, ja mä itse teen sen. Sitten miekin saa se, ja vittu mie on kuollinen sen seuraavan kerran. Ei kun siellä vaan otat sen silleen, että paskalapsi heti kattilaan sillä laitat siihen. Ai niin, se on vieressä siinä ajat. Mie oon ajatellut ennen sitä, että ei tarvitse tehdä mitään ylimääräistä, kun on vaan kattila vieressä. Ei tarvitse. Periaatteessa. Jos mietit sä vuodessa aina yhden lapsen lisää. No vähin. Se on semmoinen niinku aika produktiivista. Aina liha mukana. Työvoima, liha ja aika monta eri asiaa. Siis siinä aika... Vittu, pitäis hankin nainen. No kannattaa, rupea tekemään lapsia. Se ei tarvitse tehdä ikinä enää töitä eikä mitään. Et se varmaan kelarahoja enää tarvitse, kun sulla tulee vaan lapsia koko ajan. Mutta se kestää aika pitkään, niin kun sä saat sen työvoiman, koska se on niin vitu. Niin, pitäisi odottaa ensin 22 vuotta, että se pääsi töihin ja sitten niin ei tarvitse tehdä mitään. No niin. Olisi parempi, jos tulisi kaksoset. Mut niin. Totta kai se on parempi. Kaksinkertainen työvoima. Mutta niin, seuraava ratsu. Seuraava ratsu on punaisen hevosen ratsastaja. Eli tämä on se, joka on... Mulla on lukee, että tuon oranssin. Oranssi? Mitä vittu? Tuosta minä vielä kuullut. Okei, no niin joo. Tää on itse asiassa... Niin. Mie sanoin tämän lainan. Mutta tuo sana, kun oranssi mit tuo kuvassa, se käyttää usein ruostoselle, niin kuin ruosteinen. Täällä... No tää... Niinku mätä ja veri, vaan niinku tommoista. Mie sanoin tämän lainauksen. Tuli eräs toinen, tulenvärinen hevonen. Punainen, oranssi, aika sama. Tulenvärinen hevonen. Ja sen selässä istuvaa annettiin ottaa rauha pois maasta, niin että ihmiset tappaisivat toisiaan, ja hänelle annettiin suuri miekka. Sota. Tuo ole yleisesti se sota, joka näyttää olevan mediassakin sota. Tulenvärinen, kiivautta, kaaosta, vihaa. Ja miekka. Sitä käyttää sodassa. Ihmiset tappaa toisiaan. Tuo on aika semmoinen niinku... Siis sille antoi Jumalan miekan. What the fuck? Onko tuo mitenkään kiva? Mikä? Siis, missä se sai miekan? Sille annettiin vaan miekka. Hänelle anti iso miekka. Ai iso ja suuri miekka. Niin, totta. Mulla lukee iso miekka erikoisesti. Siis se, niinku, että se ei ollut pieni miekka. Tässä on jotain pieni kyrpäsiä vasta selvästikin jotain propagandaa. Minkä takia ei keskikokoinen miekka? Miksi se piti olla suurempi kuin kaikilla muilla? Ihan vittu epäröi. Ja miksi Jumala teki aseita? Mitä helvettiä? No, eihän se voisi tappaa saatana. Saatana oli vittumainen. Et se voi piiskata vähän ihmisiä. Joo. Eikö tämän ratsun idea oli tappaa ihmisiä? Ei vaan se tekee ihmiset tappaa toisiaan. Mutta se koko pointti on siitä, että sen idea on tappaa ihmisiä. Ai, tuolla sodalla. Siis, niin, vaikka se, niinku, se ei tapaa ihmisen niinku, suoraan, mutta se koko pointti on siinä, että se johtaa ihmisen niinku, tappamaan toisia. Eli se on sen tekemään sen toisen tappamista. Se ottaa rauhan pois maasta, että ihmiset voi tappaa ja se näyttää sitä miekkaa muille, että tällä voi tappaa aika vitu hyvin. Ei se varmaan käytä sitä, mutta se näyttää sitä. Mites mieltä sä oot tuosta sodaratsusta? Mitä mieltä minä voi olla siitä? Se on ihan siisti, se on varmaan vihana. Tulevärinen hevonen. Aika siisti. Minä haluaisin semmoisen hevosen.
Mitä se on? Se on vaan sitä, että Minulla on tähänkin ikoni. Oho. Totta kai. Joo, mulla on jokaisen on ikonit. Totta kai. Te ortodoksit ikonit vittu, siis te eilisten ruuasta, mitä se on. Niin, se oli niiden aikojen sarjakuva. No, niin, aika lailla. Mutta se on aika itsestä selittävä tuo musta sotahevonen. Se on, jos maailmanloppu tulisi... Ei se, mulla ei ole musta, se ei ole musta. Eipä, vittu, minä katsoin tuota seuraavaa vahingossa. Se on oranssi. Niin, liekivärinen. Tulee värinen hevonen. Mie en tykkää tosta vitun suihkusta, sai se pahalleen. Hei, mulla tässä näkyy vielä, kato. Mulla näkyy tossa vielä, kato tätä. Mulla näkyy tossa muutama nugetti. Nugetti? Tuossa on muutama nugetti. Onko ne kananugetti? Mie en oikein näissä, on hyvin ne on vitu kannaviksi nugetti. Ja sillä on 100 mukana. Mie linkin tätä sivuille, niin kato. What the fuck? Se on 100. Se on 100. Mutta kato silti, se on se toinen heppa. Tää on aika ihmeellistä. Katsotaan. Kyllähän tää pitää laittaa sitten tähän podcastinkin kuvaksi. Tää tulee tähän kohan... Missä vitus se on? Mikä? Se hevonen. Mie laitin se sivuun. Laita sitä punaisella hevosella. Häh? Mitä sä teet? Mie löysin. Katon sitä. Mie katon sitä kuvaa tässä. Tää on. Näyttää enemmän jostain puuokselta. No näyttää enemmän tuolta humalalta, joita käytetään tuossa oluessa. Ai on. No kato sitä kolmatta heppa. Onko siellä jo parempi? No näyttää enemmän lehiltä. Vielä enemmän ja siellä nelosella vaan heroiini. Sitten on kissy. Koiri. Vuohia, mitä vittu on. Eikö tuo on just niinku... musta kuolema, heroiini, just tommoset kaikki tommoset pahinta sitten. Menee vain tuossa pikku pusseen, jossa on jotkin valkoista ainetta. Ja valkoisia naamoja. No siinä on myös kalpea hevonen, ihan niinku valkoista ainetta. Heroiini, eikö se ole ruusuinen? Hevonen näyttää aika fansiltä. Totta kai no kaikki hevoset näyttää aika fansiltä. Ei tuo erikoisesti näyttää fansiltä, semmoiselta vitu oikein mukaiselta. Se kahtoo taakseen tuo hevonen. Kaikki muut kahtoo eteenpäin. Fiksu hevonen. No eikä, onko se kuitenkin tai onko se, ei, tuo tyhmä hevonen. Miksi vittu se katsoo taakse, kun sen silmät on semmoiset, että se ei edes katso taakse, kun se näkee taakse. No tuolla hevosen, niin mutta katso tuon hevosen silmiä siinä kuvassa. Ne osoittaa eteenpäin. Se on saalista. Ja mitä vittu se siitä on vierekkäin? Mitä helvettiä? Eikö se ole kulmissa? Tai tää vitun piirtejä, joka piirtää vitun tyhmä. Sekin sattuu. Joo, se on aika vaan, mutta se ei ikinä nähdä hevosta. Niin, se on ollut vaan sisällä tekemässä näitä vitu ikoneja jollekin rikkaalle ukolle. Sille vaan yritetty kuvailla hevonen ja sille unohdettiin sanoa, että silmät on niinku toisella puolella kasvoja. Mutta me oltiin tuossa toisessa hevosessa, eikö niin? Joo, mutta se oli tää punaisella hevosella. Punaisella kautta tuulipunaisella. Joo, eli no, okei, se on aika lyhyttä. Se on vaan punainen heppa ratsumies. Symboloi verta taistelukentällä. Ja sitten seuraava. Joo. On musta hevosen ratsastaja. Ja tää kohta, musta hevonen. missä tästä puhutaan. Ja tämä ratsu on vankilassa. Taas on se osa vitsi. Mitä? Minä näin ja katsoin. Siis, musta hevonen ja sen selässä istuvalla oli kädessään vaaka. Ja minä kuulin äänen ikään kuin niiden 4 elävän olennon keskeltä sanovan: litra vehnää denaarilla ja 3 litraa ohria denaarilla. Äläkä vahingoita oliiviöljyä, äläkä viiniä. Tässä on vähän enemmän sisältöä. Haluaisitko suojata sun vitsiä, haluaisitko puhua sitä enemmän? Onko jotain sulla tavaksi? No, minä haluaisin vetää toisen vitsi, että mitis Jumala kutsui niitä 4 ratsasta paikalle. Niin, ne kaikki tulee, mutta se musta heppa ei tule. Se tulisi myöhässä varmasti. Se tulee myöhässä. Se tulee 8 vuotta myöhässä. Ai niin, hei. No noiden isiä ja tämmöisiä. Mutta jos töihin tarkoitetaan, niin sitten se musta stereotyyppi täyttää, että ne tulee myöhässä. Eikö mulla oli se stereotyyppi, että se on vankilassa. Okei. No. Oletko saanut tätä just rasismia ulos tarpeeksi? Voiko me nyt jatkaa? Mennään katsomaan. Haluan lisää. No.
No okei, lähetä vaan. Kyllä selvät. Tässä on vähän enemmän. Eli se tulee musta hevosen selässä. Et mikäs tää oli? Tää oli nälänhätä. Tää oli nälänhätä just, joka tulee kriisiaika lama. Musta hevonen, aika pimmeä. Aika niinku musta. Aika pimmeä. Huono. Aika musta. Huono. Musta hevonen on musta. Musta hevonen on musta. Se tarkoittaa huonoa, se tarkoittaa... Se viittaa vähän semmoista niinku kuolemaa. Niin, musta on huono, muistako sitä? Musta on huono. No niin, löyty lisää. No niin. Hei, me puhutaan nälän ratsusta. Nälkä on huono, siksi me sanoin, että musta on huono. Mitä vittua? Mitä me sanoin väärin? Mutta se ratsastaja on valkoinen. Missi? Ei sitä ehkä sanota erikseen sanoa, että se hevonen on musta, mutta se ukko, joka on siinä kyyvissä, sillä on ainakin vaan kädessä vaaka. Joka niinku punnitsee asioita, tasapaino vaaka. Tämmönen vanha-aikainen vaaka. Eli joku myyjä. No, vähän niinku, mutta sehän sanoo tässä... Minä kuulin äänen ikään kuin niiden 4 elävän olennon keskeltä sanovan. 4 elävän olennon. Mitä vittua nämä 4 elävää olentoa? Tuo 4... Olikohan ne olennot jotain semmosia, jotain ihme jumalallisia omituisia enkeliötökköjä, jotka tuli... Siis onpas vähän turhattava tää 3. ratsu tai 4 ratsu. Siis periaatteessa jos ihmistä ei nussisi niin paljon ja meitä olisi niinku edes puolet vähemmän, edes 4 miljardia tällä hetkellä, niin ei olisi nälkä kellään. Eiköhän olisi jollain. Kyllä me joku pitäisi palkasta jonnekin vitun nurkkaan. No siis tietenkin jollakin olisi nälkä, koska niinku mä syö ylipäättä nälkään. Mut niinku silleen, tiedätkö, että niinku olisi tarpeeksi ruokkaa silleen. En minä usko, että me tehtäisiin kuitenkaan se ruokkaa yhtä paljon, jos me taas niin paljon vähemmän. Eli me tahalla jättää joku osa ihmistä niin kuin nälkään. Jos me oikeasti haluttaisiin jakaa sitä ruokkaa, niin me pystyttäisiin tekemään se nyt. Me ei vaan anneta sitä ruokkaa ylläpitääksemme halpaa työvoimaa. Tai jotain semmoista. Myös tuntuu, että niinku, ei se johdu siitä, että meillä on liikaa ihmisiä. Se johtuu siitä, että meillä on sosiaaliset hierarkiat. Se, että on ja kärsijöitä sen ongelma on just, että meillä on liikaa ihmisiä. Myös se johtuu siitä, että meillä on tasapaino. Jos meitä olisi 4 miljardia vähemmän, se olisi 2 kertaa helpompi se koko hierarkian niin kuin meno. Mutta meillä olisi se on 2 kertaa vähemmän työntekijöitä. Meillä olisi puolet vähemmän näätyviä. Niinku, ei meillä olisi myös niin paljon työntekijöitä. Puolet vähemmän syöjiä. Meillä olisi puolet vähemmän nauttijoita. Ei tarvitsisi. No ei me... Meillä on Kiina. Mut hei, jos puolet häviää, niin jääpi vaan kiinalaiset. Ihmiset sanoo, että on liikaa ihmisiä, mutta minun mielestä ei ole tarpeeksi. Vittu, tehdään mitä ihmisiä niin pitkään, kunhan rupeaa kuohumaan yli maapallon. Siis tiputtaa kuun päälle, maapallon päälle. Siis minulla on sellainen sisäinen fiilis, että niinku, aina kun syntyy yksi ihminen, joku eläin kuolee siihen. Ja sitten niinku, kun syntyy seuraava ihminen, seuraava eläin kuolee siihen. Ja sitten niinku, siis minusta tuntuu, että on joku rajallinen määrä, mitä olentoja voi olla maapallossa. Ja sitten niinku, aina kun syntyy joku olento, toinen niinku miinustuu, niinku menee miinukseksi. Ja niinku tolle vaan niinku toimii. Ja kun ihmiset tulee vaan enemmän ja enemmän, ja kun ne niinku elää vaan pitempään ja pitempään, ja me tapetaan kaikki muut eläimet ja syö niitä, ja me synnyttää vaan lisää, niin muut eläimet kuolevat sukupuuttoon ja niitä vähenee. Siis me painottaa muita olentoja niinku alas. Silleen, että me elättävät ja synnyttää. Me pitää tehdä vähän enemmän ihmisiä, että me voitaisiin sitten kehittyä ja heittää meitä planeetalle jonnekin. Meillä olisi semmoinen yksi tuutti, mihin me voidaan mennä. Mehän toista eläintä eestä sitten pois. Ehkä me pääsemme. Me pitäisi vaan sotia. Laittaa sotiin. Eikö me ole... No, pikkusiljaa me aloittaa. Ehkä me lähdetään. Siis kerättää semmoisen niinku muutama miljoona armeija per vuosi niinku, johonkin kentälle. Löydät joku alue, missä niinku neutraalisti. En tiedä, joku Karsani, se on aika kuoltumaani ja sama. Siinä voisi pommittaa kaikki. Niin kaikki keräännettä siihen, piirtää viiva ja pistää sotiima toisen kanssa. Ne, jotka selviytyy siitä niin sodasta, palaa kotia ja jatka elämisen, ei tarvitse enää vittu ikinä koskea tähän niin armeijaan ja kaikki sotapolitiikan asioita. Voit elää vittu loppuelämä ilman niin kuin, sitä ongelmaa. Ketkä mennään sen sotimaan? Miten ne valittaa? Uudet, jotka ei vielä ollut sotimassa. Aina kun kaikki kävi sodan läpi. Niin, kaikki kävi sodan läpi. Traumatisitut yhteiskuntaa ja siellä vaan aiheutat ongelmia muille, kun sä oot niin vitun traumatisoitunut. Niin. Ryyppät vitusti hakkaat sun vaimoa, kun sä oot niin vitun traumatisoitunut. Mutta jos kaikki käy pistää läpi, kaikki on siinä. Sitten jotkut protestus. En minä halua tätä. Tää on aika vammasta.
Koska se aiheuttaa paljon kärsimystä. Miksi vittu me tehtäisiin vaan enemmän? Vittu, no en tiedä. Minun Jos katsoo jokaisen ihmisen niin kuin Google-historia. On. Lo. Haloo. Terve takaisin kusinalle. Eli... Halo. Oliko meillä aukko? Vittu se meni lähelle. Meillä oli siellä leikat niin, että sillä on väliä. No koska se pätkässä ei olekaan tavallaan, niin kyllähän meillä oli tauko silleen, että se saattaa tehdä omituisen katkemisen. Niin hyvä vaan, koska me ei tiedä mistä me jatkettiin, niin vähän silleen niinku antaa kuvaa, että okei, tää katkesi. On siellä jonkun verran väliä. Kuka ei tiedä, mistä me jatkettiin. No ei tiedä, ei kukaan vittu kuuntele, ei ole mitään vittu väliä, mutta hyvä silleen niinku, aina tiedät, että se on helpompi niinku, se ei tapahdu vaan semmonen yksi klikkaus. Jo, niinku keskustelun flow yhtäkkiä muuttuu kokonaan. Vai voimme yrittäkää esittää? Minä muuten vasta huomasin, että minä olen aina niin likainen. En tiedä soppeudun, kun minä tehdään podcastia. Ehkä mie tuli likaiseksi tällä paskalla vitu JJS-herkatilla. Pikkuhiljaa vaihtaa rooli. Joo. Tänään minä on muuten Miska. Minä on Igor. Mä oon ihan peristä, että miksi vitussa poliitikot tekee näitä asioita? Uutista ihan homoja. Eikä me ala mitään muuta. Tuo on aika lähellä. Miksi vitussa Venäjä lähettää jotain? Miksi vitussa USA sanoo tämmöistä paskaa, kun ne itekin on ihan peristä? Vittu mitä maailma täynnä... Mitä vittu, mikä sana oli? Hermafrodiitteja. Hermafrodiitteja. Se on väärä. Hoppeleita. Ne on tänne homoja vaan. Hei, se pitää olla Miska. Me ei otti sinne korjata. Mikä vittu se on sana? Se on... hypoteetti. Höpötintti. Vaikea ole Igor. Niin minä vittu samalla tavalla sanoin, että sanon väärin. Ihan kuin siihen. Se kamera liikkuu. Kamera liikkuu. Joo. Hei, mikä vittu se liikkuu? Mikä vittu se oli? Se oli... Tekopyhä. Ei se ollutkaan hoola alkaa. Hypokriti on sen. No tekopyhä on kyllä aika vitun yleinen ongelma tässä niin kuin meidän maailmassa. Niin on. Oot se tekopyhä? Välillä. Mutta minä huomasin, että minun tekopyhä usein on siinä, että minä yritän ehkäistä niin kuin paha olla muilla. Että se... Keksin syy esiin, miksi kannattaisi painua vittumin talosta, että niin minä voisin olla rauhassa nyt yksin tässä. Mutta minkä takia se on tekopyhä? No kun minä kusetin syyn. Siis keksin syyn siihen, että miksi se voisi lähteä, vaikka se ei olisi totta. Eikö se ole tekopyhä? Tekopyhä on jotta semmoista syytä toista ihmistä siitä, mitä siitä et teet, tai sanoo, että toiminnan on kyllä ihan persistä. Vaikka sä itse oot ihan persistä. Jotain tämmöistä. Tätä ihan vitun persistä. Hyvä. Teillä on paskapodcasti. Teillä on paskapodcasti. Ja minä on muuten enkeli. Minä olen syntynyt enkeliksi. Siis minä en syntynyt. Minä tipahin tuosta vaan. Tipahin. Mikä enkelistä? Kuka se on niistä enkelistä? Mikä sun tehtävä on? Minä en muista, mutta minä muistan, että 5 muuta enkeli hakkas minua. Eli ehkä minä on 6. Lucifer? En tiedä, eikö Lucifer ollut eka? Ai niin, totta. Niin se olikin. Totta. Mutta minä muistan vaan muistikuvasta, että 5 muuta hakkas minua ja heitti alas, niin minä olin 6 just. Okei. Jatkuuko näistä ratsastajista? Mikä vittu täällä on seuraavaksi? Me katsottiin tätä musta hevosen ratsasta ja tällä oli tää vaaka kädessä. No. Se puhuu... Siis minusta tuo kolmaskin on ihan... Siis nälän ratsumies. Eiku nainen. Tai jäsmä hemofrodiitti. Mies. Onko se liian seksistä? Miksi on kaikki ratsut on miehiä? Ei näistä ole ratsasta hevosella. Tai eikö ne ole vitoisia ratsasta hevosella just? Niin just mietin tuon samaa, että miten helvetti? Ehkä se symbolisoi jostain sodankäyntiä ja miehitkään sodassa enemmän kuin naista. Ehkä sen takia. Entäs nälästä? Eikö naiset tykkää nälästä enemmän? Hyvä kysymys. Naiset kyllä tykkää nälästä. Ne lopettaa syömisen välillä. Ne on silleen, että ne on niin nälkä. Anoreksia, bulimia, eikö ne ole usein niin naisille just? Okei, sovittain. Tää on hevosnainen. Musta hevosen ratsastaja on nainen. Ja totta kai se ratsastaa mustalla hevosella nainen. Eikö naiset tykkää niistä mustista? Koska niillä on isommat munat, niin just... Siis meillä kato, me osataan ratkaista tätä aika hyvin. Me pitäisi tehdä ratsastu. No, akateemikot, ottakaa yhteyttä meihin, jos haluatte tietää syvyyksiä tästä symboliikkaa ja kaikkea tämmöistä. Tämä on mikä mielenkiintoista on tällä, mitä tämä sanoo, tämä musta hevosen ratsastaja.
litraa vehnää denaarilla ja 3 litraa ohria denaarilla. Me ei ymmärretä näitä tästä vitun statistiikosta mitään, että miksi vitus, mitä se tarkoittaa? Se oli joku resepti. Täällä se on vielä, tuossa vielä näkyy kirja. Joka kuvassa näkyy kirja. Niin tässä sanotaan sitä, että se ruokaa olisi niin niukasti. Sitä se sanoo sillä nälähädällä. Se viittaa nälähättä, että ruokaa on niin vitun vähän, että pitää maksaa niin kuin päivän palkka sitä, että sä saat pikkusen vehnää. Ja sitten pitää maksaa ihan vituusti rahaa, että sä saat pikkusen ohra, joka oli jotain halppaa ruokaa. Ja miten vituusti sä pystyt ruokkimaan sun perheen tai niin kuin kokonaisella päivän palkalla. Sitä yritti sanoa. Ja sitten äläkä vahingoita oliviöljyä, äläkä viiniä. Se oli semmoisia perusruokia, mitä silloin käytettiin silloin niin kuin Kreikassa, kun tämä kirjoitettiin tämä Miten niitä voisi vahingoita? Ne on just niitä aineita, mitä ei voi pillaantua millä tavalla. Farmit huonosti. Huonot farmit. Nälähätä. Sotilaille menee kaikki. Sotilaat polttaa se sodan. Mutta niinku, sä tiedät mikä on oliivit? Siinä kasvaa hiekassa. En hirveästi. Ne on semmoiset puut, jotka kasvaa hiekassa. En tiedä hirveästi. Joku vittu sota on käynyt kaivinkoneella kaivamassa hiekan paskaa. Siihen aikoihin, kun oli jumalat tuommoista. Mä mietin, että sillä oli iso miekka, sillä saa vaikka mitä aikaa. Sillä voi niin, ja Star Warskin on totta. Siis siinä niinku Jumalan sodassa käyttö niitä niinku laserimiekkoja. Symbolisesti katsotte Star Warsia katsotte niitä syvällisiä viestejä ja tämmöisiä, niin sehän ihmisolemusta aika hyvin kuvailee. Tämmöisiä kaikkia sankarimyyttejä ja kaikkea tämmöistä, niin sillä on semmoinen tietynlainen allegorinen totuus, niin kuin on tässä Raamatullakin. Kaikkialla oikeasti on. Jos siinä ei vähänkin logiikka, joka on periaatteessa mahdollisessa maailmassa, eli se on totta. Jos sillä on oikeanlainen ulkokuori, niin siinä on viisaus. Ulkokuori samanlainen. Tai jotain tämmöistä. Tiedätkö hirveästi semmoisia tarinoita, joissa ei ole semmoista hyvää metaforista ulkokuorta tai jotain niinku... Tuo on vitun vaikea kysymys, koska... Mekin on miettinyt sitä, että eikö kaikki... Koska kaikki on periaatteessa aika paska ja kaikki on hyvä. Riippuu miten sä ymmärrät sen. Siis niinku, jos oot sellainen kapeakatseinen, niin sä ymmärrät asioita kapeakatseisesti. Eli niinku periaatteessa sinun ymmärrys mistä vaan olisi joku vaan niinku kämäsempi. Niin, kaikki sisältää viesti. Niin, tuo just mitä juuri sanonkin. Kaikissa on niinku sitä vittumoista viisautta, vaikka se olisi vitun retardista. Jos sä vaan löydät sen sieltä. Se riippuu vaan siusta. True. Käyttekö me nyt tätä muusta hevosenratsasta ja slattia? Joo. Vitu hyvin. Lähdetään eteenpäin. Nälkä tullut jo. Kuolema. Tää on minun lempiratsu. Tää on ainut ratsu, joka on luuranko minun mielestä. Minä tykkäsin siitä Supernaturalista, kun tuli tuo kuolemaratsu. Se oli vitun siisti. Se oli semmoinen vitun ohkainen, semmoinen vitun laiha pappa. Mie en muista sitä. Mie katsoin Supernaturalia, mutta mie en joku tekee muista sitä ratsasta. Ihan siisti. Se oli semmoinen niinku vähän lyhyempi, minun kokoinen pappa, jolla oli semmoiset niinku minun kokoiset hiuksetkin semmoiset niinku tähän niinku vähän pitemmät. Ja siellä oli kuitenkin pitkät ne, että niinku tästä asti niinku se oli mafiatyyppistä niinku vaan oli. Kyllä mitä ei muista jotenkin. Sormuksia semmoisia vitu isoja oli. Nice. Ja siellä oli se keppi kädessä. Kuolemalla. Se oli vitun leso. Se oli vitun leso. Ilmestyskirjassa puhutaan tästä viimeistä hevosrassasta ja niin. Näin. Minä näin ja katso. Hallava hevonen. Se on tuhkaharmaa. Hallava. Ja sen selässä istuvan nimi oli kuolema. Suoranaisesti sanottaa, että se oli kuolema. Näissä muissa se viitataan niinku erilaisten niinku viitteitä. Ja helvetti seurasi häntä perässä. Ja Hades seurasi hänen kintereilleen tai tuonella. Mutta helvetti. Joku niinku kuoleman jälkeen. Hades oli Kreikassa se vitu kuolema. Mulla on ollut kälki, että helvetti seurasi sitä perässä. Tuonella seurasi minulle. Se on vaan niinku kuolleiden paikka. Ja niille annettiin valta maan 4. osaan. Tappaa pitkällä miekalla ja nälänhädällä ja kuolettavalla vitsauksella ja maan petojen avulla. Tappaa vaan ihmisiä. Viettää henkiä. Tuo on vaan semmoinen basic juttu, että niin, annetaan nämä kaikki niin nälähädät ja sodat. Ja... Siis sota niin tuo ratsu, pitäisi keksiä jotakin. Siis niin sillä on joku ajatus, että niin pitäisi jotenkin saada niin taktikoimaan ja sitten tappaa ihmisiä niin jotenkin silleen. Nälälläkin on joku semmoinen, että pitäisi jotenkin vaikuttaa toisille. Sitten tuolla sairauskin on semmoinen, että sekin vaikuttaa toisin. Siis niin kuin, että pakko vaikuttaa toiseen, että se tapahtuu.
Mutta sitten kuolema, se vittu vaan tappa suoraan. Se vaan tulee ottaa sinun hengen, sillä ei mitään. Tää on vasta final pysäkki, viimeinen pysäkki. Joka tulee vettää kaiken. Ja Tuhka harmaa hevonen. Tuhka. Se on sitä vähän niinku... Siis, jos kuvittelin niinku jos olisi niinku, kun Lucifer oli keksimässä noita ratsuja, se on sillä, että hei, työnäilijä, keksikää miten te voisitte tappaa porukka. Ja sitten ne aluksi vaan, kaikki ne ekat 3 on silleen, miten me voisin tappaa porukkaa, ja sitten vaan keksii just näitä virus, sairaudet, nälkä, sodat, ja sitten toinen vaan, tapaan vaan. Vituuttas kyllä, jos minä olisin Lucifer, minä olisin, missä se on luovuus on? Jotta se oli, okei, no vittu, me kato pitkä miekkana lähettää vitsauksia ja maanpetoja. Ja sinne kaikki, mutta me vittu sanoin nuo jo asiat. Se on silleen, minulla on nuo kaikki. Minä on vituusti parempi, minä on luuranko, minulla on pääkallo. Minä on pelottava. Me tapaan. Ei tapaa. Ja se on Lucifer vaan, vittu, no 3 muutakin tappaa, mitä vittu se, keksi se parempaa? Mutta eikö nämä ole Jumalan lähettämiä ratsuja eikä Luciferi? Silloin se kuvaa vieläkin, että se on saatana, joka lähettää näin. Mutta nämä on niinku ratsumiehiä, jotka menee taistelemaan sitä pahuutta vastaan, jotka menee sotimaan. Niinku näitä... Mitä? Eikö ne kaikki on normi-ihmisen tappamisen? Joo, mutta ne normi-ihmiset on jotain saatanan palvoja ja ne saa jotain vitu öljyn niskansa, kuuma öljy, ja Jumala tulee ampua salamalla ja miekalla hakkaa niitä ja kaikki tämmöistä. Minua kiinnostaa, miten Jumala kontrolloi tuon sairaudet ja virukset, että miten se kontrolloi, kuka on pahis ja kuka hyvä kuolee siihen. Sitten, miten nälkän kontrolloi? Nälkän kuolee usein niin kuin just hyvät ihmiset, koska niin kuin, ne ei tee pahuuksia, että voisi niin kuin, tehdä, päästä tilanteesta vaan niin kuin, toisella tavalla pois. Sitten kolmas oli nälkä, eka oli sairaat, toinen oli sota. Sodissakin kuolee todennäköisesti vain niin kuin, köyhät ihmiset, ja ne ei pakosti edes ole pahoja. Ja kuolema. No kuolema on yleinen. Se on semmoinen varmaan kaikilla sama. Nämä on ne, jotka tuo maailmalla. Mutta 3 eka koskee vain niinku todennäköisesti hyviä ihmisiä, mutta tuo 1 koskee kaikki. En tiedä, miten vituissa nämä... Pitäisi katsoa tuo koko ilmestyskirja ja katsoa, että okei, mitä vittua nämä tarkoittaa tässä. Ja... miten nämä viittaa sitten näihin muihin juttuihin. Nyt me vaan katsottiin nämä hevoset ja... tiedetään, että nämä on ne, jotka synnyttää maailmanlopun. Nämä on vähän niin kuin semmoinen valmistaa... Tämä on semmoinen yleinen ongelma maailmalla. Valmistaa semmoista suurta muunnosta varten. Niin silloin kun tapahtuu muutosta, niin silloin on stressiä, epämukavaa ja tämmöistä silloin menee adaptoituessa. Ja nämä kaikki symbolisoi niitä stressiaiheita ja epämukavuuksia ihmisille. Niin, me ei käytä mitään muuta, kun katsottiin vaan nuo hevoset. Mitä vittua tästä sitten? Nyt meillä ei ole enää mitään aiheita. Miten niin? Onpas. 8 syntiä, vai oliko se 7 syntiä? Eihän me varmaan samassa episodissa. No ei niin, ei tietenkin. Episodin loppu. No mitä, me voitaisiin keskustella vielä noista ratsuista. Miksi ne ratsastaa hevosilla? Miksi ne ei kävele jaloin? Mikä vittu niillä on? Laiskoja paska. Niin, ja vielä hyvä kysymys, miksi ne hevoset ei kuole? Ehkä ne on pyhiä, hienoja hevosia. Ne on jotain... Esimerkiksi eka hevonen on sairauden hevonet, niin miksi ei kuole sairauteen? Eikö se ole... No se riippuu, se on sitä sairauden mieltä, mutta ne ei ole fyysisiä otuksia, ne on Jumalan lähettämiä sinetin kautta avattuja. Tää oli muuten hyvä, me on kuullut siitä teoriasta, että kun se Mooses vai kuka vittu se näki sen palavan puskan ja sai joku Jumalalta jotain kommentteja sieltä. Se oli erillinen tarina taitaa olla, mutta kuitenkin. Sitä sanotaan, että sillä aavikolla, missä se palava puska tuli vastaan, ehkä Mooseksella muistaakseni, vai kuka vittu se oli, kuitenkin se oli akaasiapuska. Akaasiapuskassa se sisältää DMTtä. Ja sitä sanotaan, että se olisi tullut se akaasiapuska on jotenkin palannut, kun se on joku aurinko on osunut oikealla tavalla, joku liska on sylkinyt siihen ja on se pisarakata tullut jotenkin suuren lasiin ja polttanut sen puskan ja sitten se Mooses tulee katsomaan, mitä vittua palava puska, ja se hengittää sitä DMTtä, sitten se näkee. Ja se hengittää sitten sille niinku... niin, jonkun takia se tulee haistelemaan sitä puskaa. Jonkun takia just tolleen just tuli. Ja sitten trippasi. Jumala ohjista. Ja sitten se näki sen
ilmestyskirja. Mutta ilmestyskirjan näkijä oli joku eri ukko, joka näki saarella sen. Ja se karkotettiin sinne saarelle sen jälkeen, koska se heitettiin kiehuvaa öljyä, roomalaiset heitti sen, ja sitten se ei kuollut. Ja ne oli se, okei, heitetään tää vaan vittu tätä maasta, se on, ei haluta enää vittuille sille se enempää. Tuo kuulostaa hyvältä, mä tykkään tuosta. Sille tuli sillä saarella vaan näkyy sille, tää visio just se, että Jeesus tuli sen luokse. Eikö se vaan trippas vitun kovaa, ja se symbolisesti saa kaikki nämä ideat mielessä sitä niinku... Sitä Raamattu voisi selittää silleen, että kaikki vaan oli aineskoe. Joo, se on totta. Siis nämä on perustilanteita, mutta vaan aineis. Niin, tuolla se aika niinku tylsästi selitettynä. Sillä se, että tuo on niinku hyvin selitettynä, kyllä, mutta sillä se, niinku, se on aika masenavaa silleen, että joo vittu, mitä jos minä vaan niinku katon tällaisen konkreettisesti minun elämän, niin minä saan Raamatun siitäkin. Mut siellä ja on joku ottanut just sitä DMTtä ja yrittänyt just kirjoittaa jotakin silleen niinku. Ja sitten kun on kirjoittanut sitä, ihmiset yritti niinku vaan niinku korjata sitä vaan paremmaksi tekstiksi ja sitten ne kirjoitti sitä muistiin silleen. Niin, se voi olla. Se oli syvä semmoinen vitun sekaava abstraktinen lause, mutta siinä on järkeä, jos niinku vaan katso. Niin, jos joku semmoinen jätkä, joka löytää joka paikasta viestin, niin oli se, että oi vittu, tää löytää viestiä, oikeesti se on vain jonkun vitun puheita matalle. Niin hakkas mä puukallasta. Niin. Oi joo, vitullisia viisauksia. Jokaisella lyönnillä on syvyys ja erilaisia mitoituksia, ja eri määrän vihakin, mitä se laittoi siihen. Minkä takia täällä vasemmassa kulmassa on semmoinen niin syvä puukonjälki, ja täällä on vähän semmoinen pienempi. Ja tässä on viiva. Ja se osoittaa tuonne ylöspäin. Just tuonne suuntaan. Pois ovesta. Jossain kohdassa se yritti viltästä silleen. Niin. Jossakinhan näissä tribaaliyhteiskunnissa on ihmiset, joilla on skitsofrenia. Niin niistä on tehty jotain semmoisia shamaneja tai jopa niiden vitu heimojen johtajia. Tai jotain niinku ennustajia. Onko ne nekin vaan semmoisia niinku ihmisiä, jotka puhuu eri tavalla ja sitten niistä on yritetty löytää jotain viestiä, joka on erikoista ja ei tylsää ja tämmöistä. Ja sitten joku niistä on käynyt totten, koska joku on vaan oikein lukenut sen. Niin... Myös tuntuu, että ihmiset usein jotka niinku on shamanita silleen, niillä on ylipäätään ongelmat sen kanssa, että ne osaa puhua. Niin ehkä ne, tiedätkö niinku sokkeet, että niinku, jos olet sokke, niin sä keskityt muihin asioihin enemmän. Niin vaikka ne shamanit on vaan niinku sama matsku, että niinku, niillä on joku muu ongelma, johon niinku, ne ei vaan keskity, niinku normi-ihmiset. Niin, siksi ne on vaan niinku tajunnossa vaan eteenpäin. Ne vaan puhuu aika vitu sekavia asioita, mutta ne on fiksuja sisällä. Koska niinku, ne on vaan keskittynyt siihen paljon enemmän, mitä niinku ulkoisen niinku tuotannon. Shamanit on kyllä vitu siistiä. Missä vitussa meidän shamanit? Me ollaan meidän yhteiskunnan shamanit. Me ollaan meidän shamanit. Podcasterit. Meidän shamanit on just niinku kaikki nuo niistä, jotka niinku käy joka paikassa. Ai niin, totta. Niitä, jotka ei hyväksytä tässä maailmassa. Niin, ne ei pystynyt löytää itsekin muualla. Shamanit, niitä ei ole pystynyt pitää yhteiskunnan sisällä. Ne on laittu niiden reunarille asumaan ja sitten on joillekin yhteishenkilöitä niihin, jotka ja tulee puhumaan ja sitten vie kylälle ne uutiset, mitä on saanut. Mutta niitä ei pysty pitämään sisällä, koska ne on liian erilaisia. Ne ei osaa kunnioittaa samanlaisia sosiaalisia sääntöjä, mihin kaikki muut on ilmoittaa. Shamanit ei sopeudu tähän niinku lakiin. Mutta Indiassa esimerkiksi on shamanille lakit. Siis Indiassa, kun on ne tyypit, joilla on ne punaiset pistet tässä, niinku, niin ne on jotkut niinku superviisat, niinku, en tiedä, jotkut superviisat olennot. En mä tiedä, miten niitä kutsuttiin suomeksi. Mut niin. Tuskin, mutta jotenkin semmoista. Ne on kuitenkin ihan vitu fiksuja olentoja laskettu, että ne on käynyt jotenkin kokemuksia ja semmoisia, että ne on vitu kokeneita. Että ne on vituskokemusta, niin ne voi käyttää huumeita lain ulkopuolellakin. Että ne voi käyttää poliitsinkin eessäkin sitä ainetta. Uskontoja on, jotka esimerkiksi Amerikassa muistaakseni niin yksi uskontoryhmä sai luvan käyttää niiden seremonioissa ayahuasca laitonta aineista, koska se oli niiden uskontojen mukaista. Aika usein tämmöiset niinku uskonnolliset jutut. Pitäisikö me perustaa uskontoa? Vois perustaa uskontoa. Mulla on jo ajatuksia, miten... Tiedätkö, jokainen heittää meistä vuorottelee yhden semmoisen asian, mistä se tykkää, niin lisätään siihen uskontoa. Niin, se meidän seremonia. Joka viikonloppu pitää tulla poltta vitusti jointteja. Mahdollisesti DM:tä. Ei viikonloppu. Joka päivä. Joka päivä. Se kuuluu meidän uskontoon, että me voidaan olla konkreettisesti korkeampaa. Siis niinku noilla aasialaisilla tuolla islam-uskonnoilla, kun nehän niinku muutama päivä päivässä joutuu niinku palveluista ja rukkoille. Niissä vaan meilläkin. Muutamat päivässä joutuu jointivettä
Niinku rukouksen puolesta. Tietenkin se on kaikki vain Jumalan puoleksi. Niin just. Se jointi ei ole sinulle, se on Jumalalle. Se on yhteys Jumalaa. Se on vaan yhteys Jumalaa sillä tavalla, että kun se otat sen savun keuhkoihin ja sun mielessä rupeaa kihelmäämään, se on vaan Jumala kutittamassa sun päätä. Jumala on muodostamassa kontakti sinun. Se ei ole huume. Se on pyhä. Se on pyhä sakramentti. Se on pyhä sakramentti. Älkää vittu, viekö meiltä pois poliisit. Senkin epäpyhät kusipel. Te ette vaan ymmärrä meitä. Kaikki poliisit on satanisteja. Joo. Meidän uskonnossa. Meidän uskonnossa kaikki poliisit on satanisteja. Ne kuuntelee jotain vittu epäpyhää lakia, joka ei kuulu tähän Jumalan hallitsemaan maahan. Ja tietenkin me ei hyväksytä sitä lakia. Ei tietenkään. Ne, jotka ei hyväksy meidän lakia, ne on satanisteja. Kaikki... Tässä me hyväksytään sitä, kun se niin ei koske meitä sille osittain. Jos se suojelee meitä, niin, kun se suojaa meitä, niin kaikki on fine. Kyllä. Näin. Vittu hyvä uskonto. Mikä tää uskonto on nimeltä? Igorism. Ei, mihin vittu, miksi sinun nimi on? Et siihen vittu, meidän pitää olla tuplaprofeetat. Tasapuolinen profeetta. Hei, mä keksin tuon, no... Mikä oli mukana tässä prosessissa? Miskorismi. Tuo vasta ihan hyvä. Okei. Osallistukaa miskorismiin. Meillä on kohta nettisivut ylhäällä. Työrakennetta kirkon. Minulle tuli profeetta. Jumala laittaa minulle viestiä tällä hetkellä. Hei, minä olen sitten Jumalan eka lapsi. Miten se menikö? Oi vittu, mitäkään mies. Minä olen Jumalan toka lapsi. Minä olen nuori lapsi. No, siis olet ollut toka lapsi. Ihan sama. Minä olen eka lapsi. Eka lapsi, muistin mitä Luciferilla tapahtuu. Eka lapsi on niinku ihan kuin mulla olisi 51% osakkeita. No en tiedä, sinut potkittaa vittu osakkeista, kun siellä on käytetty epämukavasti. Siellä aletaan kattelin sitä, että mies on vitusti kunnia ja Jumala on sellaista, onko se pikku lapsi? Ja sinulle sanoo sellaista, että mene vittu hakemaan nuo vitun roskat. Ja sitten jos saatana yrität tappaa. Niin se menee. Siis kaikki ihmiset niinku rupeaa kuuntelemaan siinä, siinä on suuret puheita, johon ei tarvitse niinku käyttää ajatusta ja mitään semmoista niinku panosta edes. Se vaan niinku sanoo kaikille, mitä pitäisi tehdä, ja ne kuunteli sinne, ja ne unohti, että pitäisi niinku kuuntella itses. Ja minä on se itses, miten minä kuvasin tässä niinku... Vituussa. Et se oot sun oma itses pelkästään. Minä on se, joka sytyttää kaikki sisällä. Me puhun kaikkien muiden ihmisten sisältä. En me puhu niin sieltä varmasti joku vitun FBI-agentti, joka yritti päästä meidän kulttiin siellä. Vittu, sinä yrität vaan sanoa, että sinä oot se ääni, joka on muiden ihmisten sisällä, mutta minä en sano sitä. Minä sanon sitä, että minä tuun puhtaasti siitä Jumalasta. Minä on Jumalan lähettiläs. Minä on Jumalan puhemies. Niin siksi se toinen lapsi. No siis, sen takia... Miksi se on eka lapsi? Se potkitti vittu, se oli semmoinen niinku eksperimentti. Sinusta kokeiltiin, miten mennään. Siis, yritkö nyt sanoa, että meidän Jumala, minun Jumala, teki väärän päätöksen? Katsokaa nyt, miten se ommii se Jumala itselleen. Se korjasi meidän Jumala minun Jumalaksi. Koska sinä sanoit, että Jumala teki väärin, että se valitsi minun ekaksi lapsiksi, ja siksi hän haluaa potkia minun. Sinä sanoit, että meidän Jumala teki väärän päätöksen. Sitäkö sinä yrität sanoa? Mitä vittu sinä yrität? Minä en sanonut mitään semmoista. Yritätkö meidän Jumala vastaan? Minä en sanonut mitään semmoista, että Jumala teki väärän päätöksen. Minä sanoin, että se oli väärin tehty. Se oli epäonnistunut eksperimentti. Se on menneisyydessä tapahtunut juttu, joka on kuitenkin niin se täytyy tapahtua sillä, että Jumala pystyy tehdä... Se teki sekunnin sen jälkeen, kun miututti. Puolitoista. Mä olin aika väliin siitä. Se oli ihan tarpeeksi sekin aika. Meidän tuottamaailman alussa se oli ensimmäinen sekunti, mikä on ikinä ollut. Niin, vitun pitkä se oli. Se on hauska, kun siinä puhuu niitä ihmisten kanssa. Minä teen perus niitä Jumalan juttuja, kirjoitan jotkin raamattu siinä. Sitten tuun vuoden päästä takaisin ja kaikki ihmiset vaan kuuntelee sinua ja kaikki. Minä vastaan, mitä vittu tästä tapahtuu? Ja se on silleen, että hei, tuo on pettänyt meitä, tuo on petos. Niin se varmaan on. Se on vaan kirjoittanut sillä vitun sun luolassa ja jättänyt ihmiset yksinään omaan oloihin. Sä oot antanut niiden tehdä mitä tapahtuu. Sä kirjoitat raamattua. Mitä sun raamatussa edes lukee? Mitä sä lukee siellä sun raamatussa? Jumalan sana. Tuo lähti. Jumalan sana. Mitä vittu se on meidän raamattu? Mitä vittu nyt? Sijoit se vittu pettäjä. Nyt se on olevinnan meidän raamattu. Olevinnan meidän raamattu. Just äsken se oli sinun Jumala. Siellä haluat pitää se ihan niin kuin Lucifer. Me sanoin, että se oli minun Jumala, koska minä puhuin sinulle. Ja kun sinä sanoit, että Jumala teki väärän päätöksen,
että se otti minun ekaksi lapseksi, niin siksi me sanoin, että se et ole uskovainen. Siksi me leikkasin sinun sivulle, ymmärrätkö? Minä en ole uskovainen, vaan minä on olevainen. Minä Niin, ei tarvitse joku- uskoa, koska joku- minä on luottamus. Minä on luottamus siitä. Rottasievat. Henkilökohtaisia hyökkäyksiä. Ette tuo ihmiset voi kuunnella tämmöistä ihmistä, joka rupeaa tekemään tämmöisiä henkilökohtaisia hyökkäyksiä. Ja... Minä on vittu eka lapsi täällä. Hei, mitä helvettiä? No niin, luulet, sulla on jotain etuoikeuksia sen takia, että synnyt ekana. Pitäisikö muiden ihmisten alistua siulle ja kuunnella Kyllä. siun vitun paskoja tekstejä, jossa ei se ole mitään selvää kuitenkaan. Kyllä, me kuuntelimme mitä Jumala. Se puhuu minulle. Miten se sinulle sanoo? Vittu, Jumala on täällä tällä hetkellä. Jumala on täällä. Onko se siellä? Se on täällä. Mitä sanoo viimeksi? Ai, tuo on hyvin sanottu. Okei, tuossa me on samaa mieltä. Kyllä me vähän välillä niinku, Hei, kun se äsken sanoi, että ositit eri paikka. No niin, taas siirrytään tähän jakoa meidän väliin. Ihan niin kuin tässä olisi niinku joku, jota vastaan me taistelussa. Mitä vastaan siihen taistelussa? Mikä se on ongelma se on? Me en tarvi niin monta sanaa niin kuin siihen. Ehkä. Sä käytät aika monta sanaa. Paskin puhetta. Vittu, sillä on tapella. Siis niinku se vaikutti just semmoiselta ihmisiltä, jotka niinku leffassa olisi... Tiedätkö semmoinen hahmo, jota niinku kaikki olisi, että tuo on vitu epäilyttävä, tuo on selkeästi epäilyttävä. No sen takia, kun se herättää paranoiaa, koska ne on tottunut siunlaisiin hahmoihin, jotka on niinku... Ne huomaa, että se just on niinku... Minä sanoin sille ihan rauhassa sinne, että niinku... Hei, mitä vittu tässä tapahtuu, että niinku, hei, joka lapsi mikä yritän raamuttaa se ja se vaan sille, että hei, nyt se tuli kusettaa meitä, näettekö sitä? Ei me sitä kuullut. Me vaan sanoin, että missä vittu sä oot ollut? Me ollaan täällä rakennettu kaupunkia, jos oot ollut jossain vitun luolassa kirjoittamassa. Ja se on heti silleen, että meidän pitäisi hylätä sitä, nyt äänestäkää, me äänestetään sitä. Me äänestän, nostakaa oikein käsi, jos te haluatte vittu se. Nostakaa oikein käsi, nostakaa oikein käsi. Just me potkitaan vittu. Ota homo jossain tosta kättä ylös. Me rupesin näkemään, miten kansa rupesi niinku ajattelemaan myös silleen, että eikä tätä ala vituttaa, että tuo höpöt ja jotain turhaa paskaa. Me ei halusi olla hiljaisuudessa hetken aikaa. Me tarvisin jonkun vihollisen, on musta paita. Sieltä tuli joku vitun kirjoituksen kanssa. Nämä on tarpeeksi laiskoja nämä ihmiset. Musta paita. Ei jaksa lukea. Tuo on super siunattu paita. Kukkia vai tässä? Meillä on meemi 2016. Verb Exe has stopped working. Ei, Ja toi tässä on on Vaporwave. Tämä on Vaporwave-kuva. 2000 mikä? 2016. Joo, totta. True. Jos se joku tässä sanotaan, että ei ole tarpeeksi siemeniä linnuille. Aika kulunut, mut kiva. Violetti. Violetti tarkoittaa... Mie vielä muista, kun se osittu ellei soit minua tuosta. Enköhän. Tää on vieläkin yksi mun lempipaista. Se istuu hyvin. Ne sangat toimii hyvin. Tuntuu kivalta. Mutta pitäisikö meidän pausata tämän meidän podcast? Joo. Joo, vois pikkuhiljaa pausata. Se oli aika hyvä. Herrat Siinä oli... ja... Siitä saitte vähän väittelyä. Jeesus vs. Lucifer. Voitte itse päättää, kumpi on kumpi. Mie on Lucifer. Ja voitte päättää, kuka on Jeesus. Juuri ihan sama. Miekin saatoi olla Lucifer tuossa. Tää on likastukot. Meillä ei ole mitään muuta kuin paholaisia. Niin, me ollaan vaan paholaisia. Toinen vaan esittää, että se ei olisi paholainen. Toinen Arvo, näyttää, kuka meissä on paholainen. Tää meidän välissä oleva seinä. Tää on paholainen. Se on aina paholainen tässä huonossa. Tuo on aika hieno sanottu, mutta minä sanoin sille, että olkaa varovaisia. Siis niinku, se söpöin ja ihanin ei aina ole se kivoin ja niinku, turvallisin. Hyvin sanottu. Muistakke, pahuus on teidän sisällä. Te olette syntynyt syntisiksi. Koska te olette homoja. Lopettaa.